Joo, ei se mitään, se on ihan hyvä. Kaikki nukahdin. Otaako? Oho, sehän tuli kivasti päälle. Jos se oli ohjaus, niin oli vaan vitun tulinen. Mitä? Jumala on. Kuole vitu huora. Mä ajattelin, se kuoli ilman huutoja. Oho! Mikä ujutus? Come on! Mitä vittua oikeesti? Mitä sä pujotit sen sinne vittu? Joo, mut olipa sijoitus. Sä vaan käänsit sen. Katsotaanko. Kattokaa nyt, jumalauta, oliko vahinko? Taisi olla. Oli se vähän. Lyö sitä ohi pari kertaa pöytä, jotta kyllä se heräsi. Hyvä mies. Hyvä. Mitä? Voi vittu! Vittu Tomppa! Mitä sä teet, herra jesta? En mä osaa saatana pelastaa tän enää.